Noin. Nyt mä tällä kerralla mä näytän kaikki mun meikit teille, koska viimeksi mä en ehtinyt näyttää. Niin, joten ja mä näytän samalla kynsilakat, vaikka ne ei oo meikkejä, mutta niitäkin on tullut uusia. Eli mä näytän sen takia kaikki mun meikit, koska mulla on tosi paljon tullut uusia ja niitä on tosi kiva näyttää, kun on saanut uusia. No, mä aloitan kynsilakoissa ja sitten mä otan puuterit ja luomivärit ja sitten ripsarit ja sitten huulihiilat. No. Tässä on tällainen tän värinen vaalea kynsilakka. Tää on niinku, vähän niinku vaaleeta, siis valkoista, mutta siinä on vähän niinku, se ei oo ihan valkoinen. Ja sitten toinen samanlainen, mutta tää on ihan valkoista. Tällainen. Ihan samanlainen. Sitten semmonen toinen, mutta tää on hile, missä on sydämiä. Ja tämmönen kynsilakka, mikä on pinkki. Ja tää on tullut Kreikasta mulle. Tällainen pinkki. Joo, tämmönen pinkki. Ihan peruspinkki. Sitten tällainen liila, mitä mulla on nyt nimittäin kynsissä. Sellainen. Sitten tällainen feikkilakka. Tää on niinku yleensä kun mennään virpomaan. Tää on tämmöstä sinistä. Niin tää on semmonen feikkilakka. Eli tätä käytetään kun menee virpomaan. Tää on semmoista niinku feikki, että tää ei oo niinku ihan aito. Semmoinen, että se pysyy. Sitten tällainen joulumainen vihreä hile. Ja tää on tosi hyvää. Sitten tällaista liilaa. Anteeksi, siis pinkkiä. Sori. Tämmöistä pinkkiä. Hilekka. Ja siis tällainen liila. Anteeksi, sanoin väärin äsken. Niin tää on tällainen. Lakka. Sitten tällaista tää on niin hyvä lakka, mutta tää levii tosi helposti. Mä oon käyttänyt tätä monta kertaa, mutta tää levii tosi nopeasti. Jos mä kosken siihen näin, niin kaikki levii. Sitten tällainen pinkki, tämmönen pieni lakkanen. Peruspinkki. Ja sitten tällainen liila, joka on hile. Tää on tosi hyvä, mutta mä oon käyttänyt tätä kai 3 kertaa nyt, kun mä en hirveästi lakkaile kynsiä. Mutta tää on tosi hyvä väri. Sitten tällainen. Tääkin on tosi hyvä hile. Tää näkyy varmaan, jos tää laittaa 3 kertaa, sitten ehkä näkyy parhaiten. Mutta jos laittaa 1 kerran, niin ihan vähän näkyy sitä hilettä. Ja sitten tämmönen toinen valkoinen. Tämmönen lakka. No niin, siinä oli mun kaikki lakat. Ihan kaikki lakat siis. Sitten luomiväreihin ja puhtaisiin seuraavaksi. Pysy. Noin. Tällainen suti. Mä näytän mun sutit. Niin, tällainen suti. Musta suti. Ja sitten tällainen pyöreä purkki, minkä sisällä on pinkki väri. Ja tää on Golden Rose, tällainen loiväri. Ja sitten tällainen Dressing for You lumivärit. Tuossa on mustaa ja tuossa on kultaista, ruskeata, siis vaalearuskeat, tummanruskeat ja mustaa. Noita mä en oo käyttänyt paljon, koska men raaskin on niin hyviä värejä. Sitten tällainen jutska. Ja sitten siihen kuuluu tällainen suti. Ja sitten tuossa on liilaa, siis tumman liilaa, vaaleanliilaa ja sitten
vähän semmoista punertavan liilaa. Tuossa on ihan vaaleita ja vähän tummempaa ja valkoista. Mustaa, ruskeata ja harmaata ja tuossa on huulipunia. Ja tuolla on poskipuna, anteeksi. Sitten tällainen, tällainen puuteri. Tätä laitetaan, tää on niinku, vähän niinku peite. Tää peittää kaikki näppylät, finnit, sellaiset. Mut mulla on kyllä peitepuikkokin, mutta sitä ei ole tullut nyt käytettyä juuri. Sitten tällainen. Tää on Mine-niminen tällainen väri. Tällaista pinkkiä. Tää on tosi hyvä väri, tää näkyy tosi hyvin. Ja en osaa parempaa sanoakaan. Ja sitten tällainen purkki. Ja sisällys on tällainen. Oi, sattuu muuten. Tuo ja tuo. Niin, tuollaisia värejä siinä nyt sitten on. Tuolla on pinkki, turkoosi, keltaista, liilaa, sinistä, vihreitä ja ruskeita. Tuolla on ollut valkoinen, mutta mä oon käyttänyt sen kaiken, koska mä vähän tuhrin mun naamaani aika paljon sillä. Sitten toinen peitepuuteri, tällainen. Ja tää on Vanilla Bacon värinen sellainen. Ja sitten tällainen. Tätä mä en oo raaskinut käyttää, koska tää on ollut niin hyvä. Ja mä en oo raaskinut ottaa tätä käyttöön, koska tää on niin hyvä näköinen. Ja tuolla on tämmöistä vaaleita, tuossa on vaalean liila ja tuossa on tumman liila. Ja tuossa on tommonen Kuvenikan lehti, jos näette sen. Mutta se on musta on tosi hyvä väri, mutta mä en halua käyttää sitä, koska se on niin hyvä. Ja Golden Roseen taas tällainen luomiväri, mikä on pink. Liila. Mä sekoitan pinkin ja liilan niin hyvin, että huhhuh. Niin tässä on liilaa, tällainen väri. Tää on tumman liilaa. Ja sitten meillä yksi suti. Ei. Kysy. Niin tällainen. Suti, pinkki suti. Noin, siinä oli kaikki mun luomivärit. Ja nyt kaikki mun ripsivärit. Tällainen. Keltainen. Tää paksuntaa ja tuuhentaa mun ripsien koota. Ja sitten se paksuntaa aika paljon. Tän väristä. Tuollainen. Ja se on tän muotoinen. Mutta tätä mä oon tullut tosi... Nytkin mulla on muuten ripsissä. Sitä mä voisin näyttää. Se on tän väristä. Ja tää on tosi hyvä väri. Vaikka se onkin musta, mutta tää ei mun mielestä se ei ole normi musta. Et siinä on niinku musta ja ruskeita ja harmaa niinku sekasin. Mutta tuskin on, mutta se tuntuu siltä ja se näyttää siltä. Ja tää oli siis tuolta Maxim Ice merkkinen. Ja tää on Lumenen merkkinen. Musta ripsiväri, tällainen ihan perus. Ja musta on tosi hyvä. Tuollainen. Sitten mun ripsien yläpuolelle kajali. Tällainen. Nyt en ole jaksanut pistää, kun on ollut vaan kotona. Ja vaan se on tällaista hyvää väriä mielestä. Ja niin. Sitten Lumenen tämmönen toinen musta ripsari. Perusmusta. Sitten Colossal. Tai no tää kyllä Maybelline. Tällainen ruskea väri. En tiedä, tää on oikeesti ruskea. Tää ei oo mustaan ruskea. Se on tosi hyvä. Tää siis tuuhentaa mun ihan kun mun ripset menisi.
aivoihin asti, mutta ei kuitenkaan. Ripsiharja. Niin, ripsiharjani on tällainen. Eikä siitä tule väriä yhtään. Sellainen. Sitten mun kajalit. Sininen kajaali. En tiedä näyttää, mutta se on sinistä. Sitten ruskea kajaali. Jotenkin punainen kajaali. Noin, ja sitten mun huulikiilot ja huulirastat. Tällainen Hello Kitty. Tää on H&M:stä. Tällainen. Kiva. On sisältä valkoinen ja tulee vähän niinku valkoiset huulet. Ja vähän punainen. Kiiltävät. Ja sitten mulla on täällä tällainen huulikiilto. Tää on vaaleita ja näkyy hyvin, eikä tää ei ole liian tumma eikä liian vaaleita, vaan sopiva värinen. Ja tässä on sama juttu, mutta tää on niinku, no, mä sain tää mun bestikseltä, eli mä en viitis nyt niinku nöyryyttää mun pesua. Mutta tää näkyy vähän huonosti, mutta kuitenkin mä oon sitä monta kertaa käyttänyt. Sitten tällainen. Tää näkyy musta ihan hyvin, koska tää on aika tummaa. Siksi sitä ei ole niin paljon tullut käyttämään, koska se on niin tummaa. Ja tätä mä en voi käyttää. Tää haju on kuin D-vitamiini ja se on kauhea haju mun mielestä. Ja sitten tää on tosi tumma. Tää on siis mun varmaan tän kylpytakin niinku värinen. Ja sitten mieti, kun mä oon vaaleahoinen ja sitten tällaista mun huulissa. Eli se ei ois kauhean hyvä väri. Ja se ei olekaan hyvä. Sitten tällainen huulikiilto. Tää on hyvä. Tää näkyy sopivasti. Ei liian vähän eikä liian paljon. Vaan sopivasti. Ja sitten tämmönen feikki huulipuna. Eli toi siis lähtee, kun sä teet näin, niin se lähtee. Sitä ei näy missään. Se ei levi. Eikä se näy sun sormessa, jos sä oot siellä sormella pois. Ja sitten tällainen jätski. Tällainen huulikiilto, mikä on liilaa. Anteeksi, ihan oikeesti. Niin se on liilaa. Ja se näkyy hyvin. Sitten tällainen pieni kukkaro mulla on. Ja se on tietenkin tällaista. Hyvä väri. Näkyy sopivasti. Noin. Siinä oli nyt mun kaikki meikit. Ja mä säikähin. Se oli pesukone. Niin, siinä oli mun kaikki meikit. Ja mä voin sit seuraavassa videossa näyttää mun aamurutiinin. Mä lupaan sen. Mutta no tässä oli kuitenkin mun kaikki meikit. Ja musta meni tosi hyvin. Ja sitten siis, anteeksi, mä en seuraavalla kerralla näytä mun aamurutiinia, mä vaan unohtakaa se aamurutiini kokonaan. Mä näytän teille mun viime kerran shoppailut, koska mä oon käynyt shoppailemaan ja nyt mä en muistanut näyttää niitä ja mä en ehti, koska mulla alkaa puolen tunnin päästä harkat. Niin, että, mut mä lupaan seuraavalla kerralla näyttää mun shoppailu niinku vaatteet, mitä mä ostin. Ja siis ne ostettiin Ruotsista. Ja jotkut on sitten tuolta Suomesta, koska me käytiin eka Ruotsissa, me oltiin risteilyllä. Me käytiin vähän shoppailemaan siellä, sitten tultiin Suomeen ja sitten käytiin vähän shoppailemaan sitten täälläkin. Mutta nyt mun on pakko lähteä, koska mulla on enää 15 minaa aikaa, joska mun pitää pukea ja la. Mutta moi moi!